Jumalan rauhaa kaikille. Onpas ihana olla teidän kanssanne täällä. Nyt kun mä saisin vielä nämä paperit tästä niin esiin. Mulla on tämmöinen aihe, mä oon jatkanut tätä roomalaiskirjeen tutkimista omassa elämässä ja se johdatti minut kasteen tutkimiseen ja miettimiseen ja johdatti minut ajatuksiin vapaakirkollisesta kasteesta. Tämä liittyy tällaiseen asiaan, tämä mun puhe, kuin uusi elämä Kristuksessa ja kaste. Ja tässä semmoisena alaotsikoina voisi olla, että vapaakirkollinen ajatus kasteesta ja myöskin tämä kaste Raamatussa on siinä ehkä ohessa. Ja sitten on tämä kasteen ja ehtoollisen yhteys. Mä oon tehnyt tämmöisen seminaarityön joskus. Tämä on Suomen vapaakirkon rakkaudellinen kastekäsitys. Tämän mä tein niin kuin ennen kuin valmistuin. Meillä piti tehdä tämmöinen seminaarityö. Tätä voi katsella sitten tässä jossain vaiheessa, jos haluaa. Siellä on semmoista historiallista käsitystä vapaakirkon kasteesta, miten se on täällä edennyt. Mutta mä tässä osalta olen tässä seminaarityössä, mutta tämä hyvin paljon mun mielestä, tämä mun puheeni liittyy tähän vapaakirkolliseen kasteeseen. Ja sitten tähän komboon, mikä on tämä kasteen ja ehtoollisen merkitys keskenään. Kuluvana vuonna olette varmaan huomannut lööppäjä. On kaikenlaisia, ainakin seurakuntalaisessa on ollut siellä internetissä, verkkomediassa on ollut kasteesta. Siellä on ollut se iso nuorten seminaari, mikä kokous siellä olikaan, ja nuoret lähtivät kadulle evankelioimaan, ja sitten siellä oli myöskin tämmöinen tapahtuma, että siellä oli tämmöinen kasteteltta. Ja sitten ne, jotka tulivat uskoon, niin heidät sitten kastettiin siinä teltassa. Ja Marian kanssa sitä tutkittiin, oltiin tulossa tuolta meiltä päin Etelä-Suomesta samaa matkaa linja-autossa, ja Maria luki mulle, että heillä oli niin kuin ajatuksena se, että siellä oli ihmisiä, jotka kertoivat seurakunnasta ja kasteesta. Ja nämä ihmiset, jotka menivät kasteelle, niin paikallisiin seurakuntiin sitten, he myös liittyivät sinne seurakuntiin. Et se ei ollut sellainen tapahtuma, että siellä vaan kastettiin ihmisiä ja sitten so what, vaan he liittyivät seurakuntaan, heillä oli tämä yhtenäinen käsitys. Median kautta on myöskin tullut se ilmi, että läheskään kaikki valtakirkon puolella eivät olekaan kastettu pieninä. Ja Lööpissä oli sellainen, että ennen näiden nuorten konfirmointia jossakin on iso tapahtuma, nyt en muista missä se oli, iso tapahtuma, jossa nämä nuoret pääsevät kasteelle. Ja se oli näistä nykyajan lööpeistä, ne oli nykyajan lööppejä. Mutta sitten kun mä tein omaa seminaarityötä, niin meillä oli sitten niitä vanhoja lööppejä siellä kymmeniä vuosia vanhoissa viikkolehdissä. Ja siellä oli valokuvia, kuinka kesäjuhlilla, vapaakirkon kesäjuhlilla, 10 ihmiset menevät kesäjuhlilla kasteelle. Että tämmöisiä on nämä lehtitiedot. Vapaakirkon historiaahan kuuluu myöskin semmoinen, mikä sitten oli siellä lehdissä, niin kuuluu tämmöinen, että joku uskalsi olla ensimmäinen. Hän oli se, joka meni kasteelle ja hänet erotettiin, onko se nyt sitten sen aikaisen lähetyksen, jostakin jäsenyydestä, hänet erotettiin sen takia, että hän kävi uskovien kasteella. Tämä baptismi meillä sitten levisi sieltä 100 vuotta sitten enemmän niin kuin meidän seurakuntien keskuuteen. Vapaakirkkohan oli tosi pieni yhteisö siihen aikaan. Ja
ihmiset rupesivat käymään uskovien kasteella. He tekivät parannuksen ja kävivät kasteella. Vapaakirkollisesti meillähän ei sellaisia suuria oppikysymyksiä ole, joihin me annetaan vastauksia. Ei ole kirjoitettu, että tehkää näin ja tätä ei saa tehdä. Mutta seuraava lukee sitten SVK:n, Suomen Vapaakirkon nettisivuilla meidän tunnustuksessamme. Suomen Vapaakirkkoon tutustuja huomaa pian, että kirkolla ei ole laajaa kirjoitettua tunnustusta. Tämä liittyy vapaakirkolliseen perinteeseen, jossa oppikysymyksiä ei ole haluttu saattaa kirjalliseen muotoon. Raamattuun perustuva julistus ja opetus ovat säilyneet perinteenä sekä yhteisön että yksilön henkilökohtaisen uskon ja hengellisen elämän. Näin vapaakirkollisen opin periaatteet ovat säilyneet sukupolvesta toiseen. Nämä on siis verkkosivuilla. Ja tämä on siis ihan totta. Ja seuraava tämmöinen nettisivujen teksti on tämmöinen, että Suomen Vapaakirkon tunnustuksen mukaan seurakuntayhteyden perusta on sydämen usko Jeesuksen Kristukseen ja tämän uskon tunnustaminen ihmisten edessä. Vapaakirkon seurakuntien varsinaiseksi jäseneksi otetaan 15 vuotta täyttäneitä uudesti syntyneitä kristittyjä. Tämmöiset on meidän viralliset kannat. Tämähän ei vielä sano juuri mitään, mutta meillä sitten on myöskin yhdyskuntajärjestys, joka laittaa meitä raiteille, tai ainakin oikeille jäljille. Vapaakirkon puitteissa on ollut tämä 10 vuosien tie tähän kasteeseen, uskovien kasteeseen. Meillä on pyöritetty 2 kastetta, jolloin on ollut käytössä myös lasten kastaminen ja sitten tämä uskovien kastaminen. Ja 10 vuosia tästä on kiistelty saarnaajaliitossa ja vuosikokouksissa ja vapaakirkon virallisissa vuosikokouksissa tätä kasteasiaa. Ja välillä he ovat jättäneet asian pöydälle ja välillä siitä on taas keskusteltu. Meillä on siis vapaakirkossa historiaa kasteesta. Meillä on todisteita, meillä on arkistoja, Suomen Viikkolehden arkistoja, joita siis on tutkinut, en nyt vaan silloin, kun tein seminaarityötä. Ja vapaakirkon virallisissa kokouksissa ilmeisesti välillä todellakin kovaäänisesti, kovatempoisesti on keskusteltu tästä asiasta. Tämä mun tutkimukseni puhuu tämmöisestä rakkaudellisesta asenteesta, joka vapaakirkollisilla oli toisin ajattelevia kohtaan. He päätyivät tällaiseen tulokseen. He päätyivät siihen, että oli toinen mitä mieltä hyvänsä, niin meidän ei kuulu häntä ojentaa tai sanoa hänelle kovasti, että minä olen oikeassa ja sinä et. Tämä oli se rakkaudellinen asente. Antaa ihmisen itse löytää oma tiensä. Se oli se ajatus. Mutta se, miten tämä ajatus sitten syntyi vapaakirkollisessa ajatuksessa, niin tämä asenne piti etsiä. He ovat hakeneet sen asenteen. He ovat keskustelleet kovaäänisesti tai hiljemmalla äänellä. Opetuksien kautta, siellä on ollut opetusta kesäjuhlilla, siellä on ollut vaikka mitä. Tämän asenteen takana on pitkä tie. Vapaakirkossa näiden keskusteluiden johdosta tultiin siihen tulokseen, että hyvin monella oli se tapa, että he kävi uskovien kasteella. Ja heille tuli seurakunnissa myöskin se tapa, että lapsia ei enää kastettu. Ja he keskustelivat siitä, että enemmän meillä vapaakirkossa, he siis keskustelivat, enemmän meillä vapaakirkossa on tätä kastetta upottamalla, eli uskovien kastetta.
Näin ei siis loukattu ketään, kun oli molemmat mahdollisuudet. Mutta sitten päädyttiin semmoiseen tulokseen, että lähdetään muuttamaan sitä yhdyskuntajärjestystä. Ja se oli iso juttu siihen aikaan, siis 60-luvulta puhutaan, ennen mun syntymää. Puhutaan tosi pitkästä ajasta taaksepäin. Ja lähdettiin muuttaa yhdyskuntajärjestyksessä siten, että sinne tuli, että meillä kastetaan upottamalla. No kukaanhan ei nyt sitten upottaisi sylilasta. Ja näin siis vuonna 1974 päätettiin, että ettei enää lapsia kasteta. Ja tällaiset lapsikastealtaat, mitkä ne oli ne kulhot ja nämä tällaiset poistettiin seurakunnista. Ja tiedän, että Hämeenlinnassakin oli vielä 70-luvulla tämä lapsikaste-mahdollisuus, mutta se sitten poistettiin. No mikä sitten käsitetään kasteena vapaakirkossa? Olen sitä pikkasen jo avannut, mutta yhdyskuntajärjestyksen mukaan, mikä on siis meidän tämä pääajatus, niin täällä sanotaan pykälässä 47 näin. Kristillinen kaste toimitetaan uskoville veteen upottamalla Kristuksen Jeesuksen asetuksen mukaisesti Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja sitten, koska tässä aion vähän puhua ehtoollisesta, niin otin tähän samaan sen ehtoollisen pykälän, mikä lukee yhdyskuntajärjestyksessä. Herran pyhää ehtoollista vietetään seurakunnassa Jeesuksen, Kristuksen ja apostolien opetuksen mukaan niin usein ja sillä tavoin kuin seurakunta asiasta päättää. Muutkin Jeesuksen Kristuksen sovitustyöhön uskovat kuin seurakuntaan kuuluvat saavat seurakunnan kanssa ottaa osaa ehtoolliseen. Käytäntö seurakunnissa on siis erilainen ja jokaisessa seurakunnassa on omansa. Mutta ihan lukemalla luetaan, että kaste meillä toimitetaan upottamalla uskovainen kokonaan veteen. Saatesanoilla tai rukouksenomaisesti itse sanoisitte, ja olen kuullut niin sanottavan ja olen niin kastanutkin 2 ihmistä omasta pyynnöstäsi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Tämä on tärkeää, tämä omasta pyynnöstä. Ja toinen tärkeä asia tässä jutussa on se, että me emme kasta automaattisesti kaikkia, vaan me odotamme, että ihminen itse tutustuu kasteasiaan, kyselee ja tekee sitten oman päätöksen omasta kasteestaan. Mulle kasteasia oli täysin selvä, melkein alusta asti. Mulla oli semmoinen hengellinen äiti, joka sanoi, että kun tullaan uskoon, niin sitten kastetaan ja kymmenykset maksetaan ja asioissa ei ollut niin kuin mitään selvää. Hän sanoi, että näin tehdään ja mä oon, selvä, näin tehdään. En sitä koskaan epäillyt. Ja pyysin silloin vielä pyysin sitä, että Jumala täyttäisi mut pyhällä hengellä. Ja mä olin tehnyt kovan päivätyön kotona ja siivonnut kaikki paikat, ja nuorenahan sitä on niin voimissaan, että sitä nopeasti tekee kaikki ja on sitten jäsenet kipeänä. Olin tosi kipeänä siitä siivoamisesta ja menin maata sohvalle sinne omalle sohvalle ja pyysin, että täytä mut Jumala hengellä. Täytä mut pyhällä hengellä. Niin kuin useasti rukoilin sitä asiaa. Ja Jumala täytti mut siinä pyhällä hengellä, siinä sohvalla. Kaikki kivut hävisi. Ei mitään kipua ollut missään lihaksessa. Olin täysin rento. Ja mä täytyin hengelle ja näyn, en puhunut kielillä, mutta näyn, että tyttö nousee sieltä järvestä. Ja aivan salaman nopeasti mun ajatuksiin tuli, että mun täytyy mennä kasteelle. Ja mä en sitä kyseenalaistanut, minä sitten otin pastoriin yhteyttä ja menin sitten kasteelle. No kukas kasteen voi sitten suorittaa? Useinhan se on pastori. Kasteopetuksen saanut henkilö, usein pastori tai vanhemmiston jäsen.
ja joka on myös itse kastettu uskovien kasteella. Sukupuolella, joka kastetaan tai joka kastaa, ei vapaakirkossa ole merkitystä. Ja löytyy muuten Raamatusta siinä Lyydiasta, kun Lyydia tuli uskoon, niin hänet heti kastettiin. Jopa naiset saavat mennä kasteelle. Mutta siis tämä on joskus ollut joku kysymys, niin täytyy sen verran sanoa tähän. Et Raamatussa siis naiset on mennyt myöskin kasteelle ja miehet ja perhekunnit tai perheyhteisö on mennyt sitten kasteelle, kun he ovat ensin tulleet uskoon. Ja käytännöt näistä kasteen tämmöisistä hienoista yksityiskohdista ja ehtoollisesta, ne vaihtelee eri seurakunnittain ja on niin kuin, että vanhemmisto jakaa ehtoollisen ja vanhemmisto kastaa ja on tällaisia. Joissakin seurakunnissa ollaan sitä mieltä, että kastetaan ja liittyy seurakuntaan, eli kaste tulee ennen liittymistä. Nämä on siis vapaakirkollisia, erilaisia ajatuksia. Eli meillä on se vapaa kirkko ja sitten on nämä itsenäisesti ajattelevat seurakunnat, niin kuin Kiteen vapaa seurakunta, jossa itse päätetään näitä asioita. Pääohjeet tulee kirkon puolelta, mutta me tiedämme, mitä me teemme. Joissakin seurakunnissa on sellainen, niin kuin Hämeenlinnassa oli, että lupautuu miettimään kastetta, niin pääsee jäseneksi seurakuntaan. Yhdyskuntajärjestyksen mukaisesti sitten myöskään ehtoollinen ei edellytä kastetta. Ehtoollinen vapaaseurakunnassa on avoin kaikille Jeesukseen uskoville ohi kirkkokuntarajojen. Meillä ei myöskään tarvitse olla kastettu ollakseen osallinen ehtoollisesta, vaan usko Jeesukseen riittää. Se on meidän metodi. Sillä tavalla nämä liittyy yhteensä, nämä kaste ja ehtoollinen. Vähän myöhemmin siitä lisää. No joskus sitten, kun mennään muinaisuuteen, niin pakko mennä välillä vähän kirkkoisiin asti. Kirkkoisien aikaan joskus 230-luvulla oli sellainen tapa, että oli näitä kastekouluja, niistä tuli näitä katekuminootteja vai mitä ne oli. Ja siitä sitten saatiin tämmöinen, että oli käynyt tämän kastekoulun, niin sai sitten luvan käydä kasteella. Mutta se kaste suoritettiin juuri ennen hautaamista, juuri ennen kuolemaa. Eli kun ihminen oli siinä, että se ehkä juuri kohta kuolee, niin sitten se laitettiin lavitsalle ja siellä on isommat ollut ne kastealtaat kuin meillä ja ne on kastettu sitten siihen veteen. Ja mekin Mikan kanssa käytiin semmoisessa espanjalaisessa kirkossa, en tiedä miltä vuosisadalta se oli, mutta siellä oli keskellä sitä kirkkoa kastealla, siis aivan keskellä ja sitten nämä tällaiset penkkisysteemit oli sen kastealtaan reunoilla. Ja siihen aikaan, kun siellä näitä kasteita suoritettiin, niin se ihminen käveli sitten ilman vaatteita siitä kastealtaan läpi ja sitten hänelle puettiin uudet vaatteet sen kastealtaan toisella puolella. Mutta ja toinen juttu, no kerronko, mutta siis yksi kertomus mun yhdestä ystävästäni, Markosta, joka on edes mennyt, niin hän tuli kanssa uskoon, hän tuli metsässä uskoon itse keskenään ja otti yhteyttä, halusi liittyä vapaa kirkkoon. Ja hän oli niin vaikeasti sairas, että hän ei kyennyt lähtemään kotoaan. Ja ihan viimeisinä hetkinä ennen poislähtöä, mistä ei kukaan tiennyt, että näin kävisi, niin hän halusi kasteelle ja me oltiin Arton kanssa silloin olin opiskelemassa ja Artolla siellä Hämeenlinnan vapaaseurakunnassa. Me oltiin niin kuin, että nyt kohta kastetaan tämä mies. Ja me oltiin niin kuin sovittu päivämäärät ja että millä keinoin hänet sitten kastellaan, niin se on sitten eri juttu. Ja hän ehti kuolla sitten ennen hän menehtyi. Niin minä uskon, että hän siitä huolimatta meni taivaaseen, että ei me voida sitä niin kuin ajatella, että jos joku ei pääse kasteelle tai on joku sellainen este, mikä on luonnollinen este, että ihminen ei pääse sinne veteen, niin kaste ei ole se, mikä estäisi niin kuin taivaaseen pääsyn. Ja mä uskon, että hän on siellä ja
Kasteella ei voi ansaita taivaspaikkaa. Se on yksin Jeesuksen työ. Ristillä ja ylösnousemuksessa on tapahtunut semmoinen voitto, jonka Jeesus otti. Ja se on meidän puolestamme. Meidät on lunastettu ilman kastetta. Jeesukseen usko riittää pelastumiseen. Kaste ei siis pelasta Jeesukseen uskovia kuitenkaan. Mutta Raamattu kertoo Johanneksen kasteesta Matteuksen evankeliumissa, joka on kaste parannuksen kasteella. Johannes saarnaa kääntymystä pahoista teoista, että ottamalla parannuksen kasteen, niin saat hyvän mielen, pääset Jumalan suosioon. Ja Jeesus tulee siihen paikalle ja haluaa itselleen kasteen. Ja sanoo, että hän haluaa täyttää myös sen lain, mikä heillä oli. Sitten Jeesus siinä sanoi, että älä nyt vastustele, näin meidän on tehtävä, jotta täyttäisimme Jumalan vanhurskaan tahdon. Silloin Johannes suostui heti hänen pyyntöönsä, ja kun Jeesus oli kastettu, hän nousi heti vedestä. Samassa taivaat aukenivat ja Jeesus näki Jumalan hengen laskeutuvan Kyyhkysen tavoin ja asettuvan hänen päälleen. Ja taivaista kuului ääni, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Hänet siis kastettiin veteen ja hän nousi vedestä ylös ja hänet täytti Pyhä Henki. Voitaisiin ajatella tästä näinkin, että kasteella käyminen on Jeesuksen esimerkin seuraamista. Se on kuuliaisuuden askel Jumalalle, Jumalan puoleen. Jos olette huomanneet, niin Jeesus aloitti oman kastetoimintansa vasta oman kasteensa jälkeen. Tosin Jeesus ei itse kastanut, vaan hänen opetuslapsensa, niin kuin Raamattu sanoo. Ja voitaisiin johdattaa tästä ajatus vaikka siten, että en voi kastaa toista, ellen itse ymmärrä, mistä on kysymys, ja ellei itse ole kastettu samalla tavalla. Meidän ymmärryksemme tästä kasteesta on, että kaste liittyy tärkeänä osana uskovan elämään, ja se on oman uskon tunnustamista. Se on irtiottoa vanhasta elämästä. Me käännetään ikään kuin selkämme, haudataan itsemme kasteen hautaan. Ja se kuuluu meidän uskovien elämään tärkeänä asiana. Matteuksen evankeliumin 16. luku jae 24. Jos joku tahtoo kulkea minun jäljessäni, niin ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Voisiko tämä kuvata kastetta? Matteus 16.15. Joka uskoo ja kastetaan. Tähän liittyy uskovien kaste. Ja eräässä kirjassa sitten tästä kun lueskelin, niin kirjoitettiin tosi kauniisti asioita. Uskovan elämään kuuluu kaste, mutta entäs ehtoollinen? Kirjassa kirjoitettiin näin. Ristissä on 2 puolta. Muistakaamme niitä, kun vietämme ehtoollista. Syömme ruumista edustavan leivän ja juomme verta edustavan maljan. Veri on hoitanut synnin turmeluksen, meidän teot ja asenteet, jotka rikkovat Jumalan lain. Ruumiissa on kyse synnistä, jonka lähde on vanha ihminen, Aadamilta peritty luonto. Se siis luonto tai mieli, joka haluaa tehdä syntiä tai nautiskella vääristä asioista, kuten kostosta. Ruumista edustava leipä tarkoittaa näin ollen, että meidät on yhdistetty Kristukseen. Kun meidät on yhdistetty häneen, niin mekin olemme kuolleet. Kun hänet haudattiin, niin meidätkin haudattiin. Ja kun hän nousi ylös, mekin nousemme ylös.
Tässä on siis vertaus kasteeseen. Kristuksen kuolema ja ehtoollinen kaste kuuluvat toisiinsa. Meidän hengessämme tapahtuu sellainen muutos, kun olemme uskossa. Meidän hengessä tapahtuva muutos on näkymätöntä ja iankaikkisessa maailmassa tapahtuvaa muutosta. Ja tämä iankaikkisen maailman aikaansaama elämä oli laadultaan erilaista kuin näkyvä elämä. Se on valoa pimeydessä ja itserakkauden sijaan toisten rakastamista. Se on tavoiteltavaa ja se on mahdollista meille. Kasteella käyminen on sitoutumista. Se on elämistä Kristuksessa, hänen mukanaan menemistä. Kyllä se pyhityselämä alkaa sieltä uskoon tulosta. Me huomaamme oman syntisyytemme. Ja kaste on jatkumoa uskoon tulolle. Pyhityselämä jatkuu siitä eteenpäin. Me uskomme ehtoollisen yhteysateriana, jossa Kristus on läsnä. Meille ehtoollinen on muistoateria Kristuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Kun ihminen nousee siitä kastevedestä, niin hän julistaa tätä ylösnousemusta myös omalla kehollaan. Kaste on tapa tai kristillinen perinne, jota me noudatamme, mutta se on myös mysteeri. On asioita, joita emme voi kokonaisvaltaisesti koskaan selittää. Ehtoollinen on tapa tai perinne, mutta se on myös mysteeri. Näitä hengen ja hengettömyyden välisiä asioita ei voi aina ymmärtää järjellisesti. Hengessä puhuttaessa tarkoitan pyhän hengen eli Jumalan hengen yhteyttä ihmisiin ja meissä seurakuntayhteisössä olevaa hengen yhteyttä. Pyhä henki yhtyy sekä uskoon tulossa että kasteessa että ehtoollisessa meihin. Ei siis ainoastaan perinteiden kautta, vaan henki on siis muutenkin aina läsnä meidän kanssamme silloin, kun olemme tunnustavia kristittyjä. Mutta nämä hengelliset tapahtumat ovat siis meidän päätöksiä, joihin Jumala henkensä kautta yhtyy. Tunsimme sen tai emme. Kaikki eivät tunne mitään ja toiset kokevat täyttyvänsä hengellä, kun he käyvät kasteella. Mitä kaste sinun mielestäsi on? Onko se kastautumista kaverin kanssa vai pyhä toimitus, jossa kohtaat tai kohtasit Jumalan seurakunnan keskellä? Kasteella voi siis käydä kuka vaan, mutta uskovien kaste minun mielestäni tapahtuu seurakunnan keskuudessa. Siihen kuuluu oma todistus ja se on myöskin omasta pyynnöstä, sinun pyynnöstäsi. Raamatussa on monia kohtia, jotka kertovat kasteesta. Ja jos asia on sinulle ajankohtainen, niin voit pohtia näitä äskeisiä ja muita kysymyksiä itseksesi tai kysyä multa tai muilta ihmisiltä keskustella tästä asiasta. Mutta vapaa-seurakunnassa sekä kaste että ehtoollinen ovat vapaaehtoisia, sinun itsesi valitsemia tapahtumia. Kaste ja ehtoollinen liittyvät yhteen, mutta toinen ei edellytä toista. Vapaa-seurakunnassa ehtoollinen on avoin kaikille, jotka uskovat Jeesukseen omana vapahtajanaan. Itse asiassa voidaan joskus jopa ajatella, että jos joku ei muuten uskalla tunnustaa uskoaan, niin ehtoollisessa on uskon tunnustus. Siinä on Kristuksen veri ja meidän lihamme sovitus, se leipä. Mä en halunnut tuoda tähän mun puheeseen hirveästi luterilaisen kirkon, meidän ja luterilaisen kirkon keskustelua.
tästä kasteesta, mutta haluan sen verran sanoa, että jos joku ei tiedä, niin täällä on tällainen keskustelu tapahtunut vuonna 2018. On olemassa tämmöinen yhteenveto Suomen evankelis-luterilaisen kirkon ja Suomen vapaakirkon neuvottelukunnan keskustelu, joka on julkinen asiapaperi. Niin mulla on tämmöinen yksi kopio olemassa. Ja sitten suosittelen lukemaan Veikko Pekin kirjan. Täällä on nyt yksi tällainen vanha kirja. Sinä Raamattu ja kaste. Tämä on oikein hyvä kirja. Ja sitten on tämmöinen pieni lehtinen kaste Uudessa testamentissa. Nämä on molemmat ilmeisesti ristivoiton, toi toinenkin vai. Ja laitan myöskin tämän mun seminaarityön tuohon näkyville, jos joku haluaa sitä selata.